Andreas Torkilsen on valmiina aloittamaan kilpailun. Siinä on se 1000 taalan paikka, jota ovat käyttäneet monet keihäskilpailuissa. Suomalaisetkin ovat siihen pystyneet. Ja Miklos Nemetkin aikanaan Montrealissa. Tässä on puolestaan olympiavoittaja, joka on vauhdissa. Andreas Torkilsen ensimmäisen kierroksen heitto. Keihäs on ilmassa, tulee pitkälle ja kantaa tuonne 83 metriin. Kelpo avaus, mutta ei tällä kuitenkaan pankkia vielä räjäytetä. Ei, että se oli ehkä hermostunut heitto ja Turkiltsen ei ole mikään kova vaaja yleensäkään. Peli on auki. Keihäs putoaa Torkiltsenillä tuonne 82-84 ja sillä hän tietysti johtaa kilpailua, saattaa johtaa tuossa muutaman heittäjän ajan, koska seuraava mies parantaisi jälleen Sveitsin ennätystä, jos pystyisi tuon norjalaisen tuloksen lyömään. Stefan Müller on 26-vuotias mies, joka siis karsinnassa heitti 80-43 ja se on tuon Keski-Euroopan maan kautta aikaan paras tulos. Tatjana Lebedeva huudattaa yleisöä poppaamalla 15-15 naisten kolmiloikassa ja Müller puolestaan heittää keihästä jälleen päälle 80. Kyllä on löytänyt mies kuntonsa oivaan aikaan. Tässähän menee sveitsiläinen kyllä todennäköisesti tällä jo 8 parhaan joukkoon. Juuri näin, tuommoinen voimakas tyyppi, ihan uusi tuttavuus minullekin ja näkyy olemaan oivassa vireessä. 80-87, jälleen paranee Sveitsin ennätys, paranee 44 senttiä. Euroopan tilastokärki on kilpailussa mukana Torkiltsen, Pitkämäki, Vasilevskis, Makarov puuttuu, Zelesny, Raks ja Kovals kuitenkin sitten vielä noista takaa tulevista Tero Järvenpää ja tilastokahdeksikkona ja Teemu Virkkala Suomen kolmantena edustajana jäivät vielä pois tästä arvokisaa finaalista, mutta ehkä tulevina vuosina sitten tällä miehellä sitä kokemusta riittää. Hän on 40. Jan Zelesny, joka karsinnassa heitti 80-60. Euroopan mestaruus puuttuu. Vieläkö kerran karhu karjaisee? Huuto on ainakin hirvittävä ja keihäs tulee komeasti, upeasti 85,5 metriin. Jan Zelesnyn nimi kannattaa painaa mieleen myöskin tänään, kun taistellaan siitä häneltä puuttuvasta Euroopan mestaruudesta. Oli paha repäisy mieheltä. En olisi kuuna päivänä uskonut, että pystyy tämmöisen. Loistava kilpailija, kolminkertainen olympiavoittaja ja kolminkertainen maailmanmestari on pistänyt nuoremmilleen ainakin puolittaa jauhot suuhun ensimmäisellä kierroksella. Tämähän haiskahtaa jo mitalilta, mutta katsotaan. Kaikki eivät ole vielä urakkaansa aloittaneet, mutta Zelesny kuitenkin hipoo niitä tämän kauden huippulukemiaan. Pitkämäkikin saa vaaran niskaansa, kun poroon astelee kilpailun 8. mies. Ainar Skoval karsinnassa heitti ennätyksensä lähes 86 metriä ja nyt on keihäs ilmassa, tulee voimakkaan näköisesti päälle 80 metrin, kantaa tuonne 81,50. Ei uhkaa Torkiltsenia, mutta ohittaa kuitenkin Stefan Müller. Hyvä avaus Kovalsilta, että kunto on kyllä nyt näyttää hyvältä hänen kohdalta, että on vaarallinen kaveri vielä kilpailun edetessä. 81-65, Zelesny, Torkiltsen, Kovals. 8 heittäjän jälkeen kolmen kärki. Ja toinen saksalainen Wenckin rinnalla, Peter Eisenwein, astelee esiin ikämiehellä 38 vuotta. Karsinnassa hienosti 82-71 siihen nähden, että hänen kauden tulos noteerauksensa on kuitenkin tuo 83-74, huuto kova ja keihäs päälle 80 metrin, joten kyllä nämä Keski-Euroopankin miehet Wenck ja Eisenwein lyövät tänään vielä omat mausteensa tähän Yllevin kattilassa porisevaan keitokseen. Kyllä jo, että Saksassa on ollut muutaman vuoden nyt, kun Boris Henry ja Raymond Hecht on lopettanut, niin silloin taso on pikkusen laskenut, mutta nyt nämä on piristymään päin kyllä.
siellä on Suomen Tero Pitkämäki ensimmäistä heittoaan aloittelemassa. Suomen kansan menestyspaineet ja keihään heiton mittavat perinteet kohdistuvat tähän 23-vuotiaaseen Ilmajokiseen, joka haluaa muuttaa Helsingin pettymykset menestykseksi. Göteborgissa ensimmäinen veto, korkea, komea kaari, ja Pitkämäki heittää 86 metriin. Jan Zelesni on saanut vastauksen, ja se tulee Suomesta, ja sillä Pitkämäki pamauttaa keihäskilpailun ykköspaikalle, ainakin lähelle menee. Hannu Kangas valmentajana on tyytyväinen, Jaaki Parviainen myheilee myöskin täällä selostamassa. Todella hyvä avaus, mutta kuten tuostakin näkyy, niin yritystä oli kovasti. Onneksi heitto onnistui. Tästä on erittäin hyvä lähteä kisaa jatkamaan. Suvi on kysynyt, että miksi ihmeessä Pitkämäen pitää heittäytyä heiton lopuksi. Syy ei voi olla tulos, koska pystyssä pysyvät heittävät vähintään yhtä pitkälle ja luulisi, että loukkaantumisriskikin on suurempi. Mitä sanot Tyylistä? No, Tero juoksee tuon vauhdin. Se on niin kova vauhti, että monesti se menee vähän tuossa vetovaiheessa vähän liikaa, niin kun pyrkii sitten menemään perään ja ei kerki sitten ihan jalkoja saamaan siihen alle, niin sitten se joutuu vähän niin pyörähtelemään ja heittäytymään. Mutta jos saisi pidettyä jalat hyvin maassa vetovaiheessa, niin silloin tulisi vielä rajumpi törmäys siihen ja se pysyisi pystyssä ja keisilentys vieläkin pitemmin. Paineet ovat poissa. Pitkämäki johtaa 86-44 kantaneella heitollaan. Zelesni on toisena 85-92. Sitten selvä ero Torkiltseeniin 82-86. Kobals neljäntenä. Hänen jälkeensä Eisenvain ja Müller, yllättäjät Keski-Euroopasta. Rak seitsemäntenä, Ivanov kahdeksantena, ruotsalainen yhdeksäntenä, Vasilevskis kymmenes, Niiland 11 ja Wenk 12. Turkiltsenin vastaus saadaan saman tien. Suomalainen on ottanut johtopaikan haltuunsa ja norjalainen kävelee keppikädessä vauhdinottoradan päähän. Samaan aikaan on alkamassa 1500 metrin juoksu, mutta olympiavoittaja aikoo kiskaista vielä ennen sitä starttia, ja nyt on kova paikka norjalaisen keihäs ilmassa. Pitkämäen lukemat tähtäimessä tulee sinne samoihin lukemiin ja vielä vähän paremminkin, joten Tero Pitkämäki väistyy ainakin tilapäisesti johtajan paikalta, kun Andreas Torkiltseen pamauttaa keihänsä 87 metriin. Kyllä tästä on tulossa, niin kuin etukäteen uskottiin, huima titanian taistelu. Kyllä, ilman muuta, ja tulokset on todella hyviä jo heti tähän alkukierroksille, niin on upeata katsottavaa. Tuskin tuokaan vielä on kilpailun pisin kaari. En ainakaan usko niin. 87-37 vie kuitenkin norjalaisen lähes metrillä kärkeen. Aaro Paunonen kysyy, voinko ottaa aamuoluen, jos illalla on keihään finaali. Hän tiedustelee tätä penkkiurheilijana, mutta mitä sanot keihäsmiehistä? Kärsiikö tällainen temppu, onko se mahdollista urheilijalle? Ei urheilijat käytä olutta aamusi. Että kyllä, no ei se osata aamulla penkkiurheilijatkin niin hyvä, että kisaa aikana voi nauttia penkkiurheilija. Ehkä tämä urheiluhuumaa ja keihäsfinaali tänään sitten ihan ilman erityisiä piristeitä. Ja nyt on vastaus sitten Latviasta jälleen tulossa. Siellä on Vasilevskis, joka epäonnistui ensimmäisellä kierroksella, mutta heittää nyt 83 metriin tällä toisellaan, joten hänkin tulee mukaan kahdeksan parhaan joukkoon. Alla on 76-21 ja nyt Vasilevskis nippanappa heitollaan pysyy viivan takana ja saa lukemat 83-21, ne riittävät neljänteen sijaan. Joo, Vasilevskisin pitäisi ehdottomasti vähän askelmerkkiä siirtää taaksepäin, että nyt se ei pääse kunnolla heiton perään. Se joutuu niin kuin jarruttamaan jo liian aikaisin ennen heittoviivaa ja se ei ole hyvä. Zelesni jahtaa edelleen sitä häneltä puuttuvaa Euroopan mestaruutta. Nyt epäonnistuu heitto aivan täysin. Hän kävelee sen läpi. Siinä kiskaisuvaiheessa sattui nyt jotain sellaista, mitä ei ollut käsikirjoitettu. Tämä on Zelesnille hyvin tyypillistä, että monesti häneltä ote vaan lipsahtaa käsistä, että ei pysty pitämään keihästä loppuun asti
kädessä ja se tavallaan niin menee täysin läpi sormien tuohon. Andreas Torkildsen johtaa, ohitti Pitkämäen kakkosheitollaan ja nyt on vuorossa nuori mies Suomesta. Vuosi 1992 oli hieno, silloin Mieto venytti. Viesti pronssia, Nykänen hyppäsi mestariksi, Roosberg ajoi voittoon, Pitkämäki syntyi loppuvuodesta ja keihäs tulee häneltä toisella kierroksella 81,5 metriä. Nyt tuli selvästi yritystä liikaa, eli veto lähtee aavistuksen liian aikaisin ennen kuin tuki alkaa kunnolla maassa ja sen takia tuo keihän lentoratakin oli semmoinen, että perä lähti laahaamaan alussa ja se tappaa metrit kyllä. Eli 1982 oli se vuosi, kun Mieto venytti. Viesti pronssia, Nykänen hyppäsi Holmenkollenilla, Roosberg ajoi formuloissa ykköseksi ja 19. joulukuuta syntyi Tero Pitkämäki, jonka toisen kierroksen heitto kantoi 81,44. Torkildsen johtaa, Pitkämäki toisena, Zelesny kolmantena, Vasilevskis neljäntenä, sitten Kovals, Eisenvain, Müller ja Ivanov. Nämä ovat ylittäneet 80 metriä ja ovat kahden kierroksen jäljiltä menossa tuonne kahdeksan parhaan joukkoon. Raksia uhkaa karsiutuminen, mutta jos Arvidsson, Denk tai Niilat jäävät viivan alle, niin se ei olisi niinkään suuri yllätys. Tero Pitkämäestä on tullut kysymyksiä, hyviä kysymyksiä. Jaska kysyy, että kun Pitkämäki on hoikanoloinen kaveri, niin kuitenkin äärimmäisen voimakas. Olisi mukava tietää hänen hunttituloksiaan ja katsotaan ja mietitään niitä ja ehkä Aki Parvianen sinun omiasi rinnalle vedossa penkkipunneruksessa ja kyykyssä myöskin. Mutta katsotaan mitä Torkildsen tekee. Hän on tehnyt ohituksen, mennyt keula paikalle. Lisääkö johtoaan? Tuleeko kierrosaika sellainen, joka antaa norjalaiselle lisää etumatkaa? Pysyy niukin naukin viivan takana, mutta keihäs tulee jälleen 85 metriin. Kymmenkunta senttiä siihen päälle, mutta norjalainen on iskussa. Kyllä, todella hyvä. Nyt lähti heitto liian ylös. Aivan liian ylös ja ei lähtenyt ihan niin kuin veto loppuun asti. Mutta hyvä heitto. Paljonko keihään heittäjät, Pitkämäki, Parviainen tai muut, punnertavat penkistä? No, minä punnersin parhaimmillaan 180 ja Turkiltse on käsittääkseni saman verran, mutta Terolla on käsittääkseni siinä 150 hujakoilla, että ihan kyllä papua löytyy. Entä kyykky? Sehän vaihtelee, että monesti tehdään semmoisia vähän korkeampia kyykkyjä. Ja toiset tekee vähän syvempiä kyykkyjä, eli se aika paljon ratkaisee siitä polvikulmasta, että jos tehdään vähän korkeampaa kyykkyä, niin silloin käsitellään vähän isompia romuja, mutta kyllä kehäittäjät noin 200 kiloa kyykkyä. Jotkut vähän enempiä, jotkut vähän. Sitten Jan Zelesny, jonka kannustuspyytöön yleisö vastaa välittömästi. Jälleen kerran on miehellä mahdollisuus mitaleille. On kolmannella paikalla Pitkämäki ja Torkildsen, nuoret adjutantit mestarin vieressä. Katsovat, kun keppi on ilmassa, mutta vähän ponneton on tuo veto ja aika paljonkin, koska se jää tuonne 70 metriin. Olikohan niin, että Zelesnyn kaikki paukut oli ladattu siihen avaussuoritukseen? Kyllä luulen näin, koska hän joutui heittämään karsinassa kolme heittoa ja varmasti tuntui ehkä tämän päivän verryttelyssä, että nyt on kaikki yhden kortin varassa, mutta Zelesny on tehnyt ihmeitä aikaisemminkin, niin parempi kuin katsotaan kilpailun loppu. Hannu Kankaan katseet ja ajatukset ovat tiukasti, samoin ehkä Andreas Torkildsenin. Tero Pitkämäen kolmannen kierroksen suorituksessa. Vieläkään ei ole tuuli yltynyt eikä sade päässyt valloilleen. Toivottavasti niin ei käy, vaikka taivas on vähän tumman puhuva Yllevillä, jossa taistellaan miesten keihäänheiton Euroopan mestaruudesta. Edellinen suomalainen mitali on vuodelta 1994 EM-puolelta. Ja nyt on Pitkämäki kolmannen kerran heitto paikalla. Keihäs nousee liian korkealle ja putoaa tuohon 83 metrin kohdalle. Ei ollut mikään nappisuoritus, mutta tietysti sellainen heitto, joka tässä kilpailussa veisi jatkoon, mikäli tarvittaisiin. Ei kuitenkaan päivän paras Pitkämäeltä, jolla on ensimmäisen kierroksen tulos 86-44. Kyllä Terolla on nyt kyllä
resursseja heittää tosi pitkä heitto. Keijas lähtee nyt pikkusen laahaamaan tuonne korkeuksiin ja se ei lähde silloin optimaaliseen asentoon. Mutta uskoisin, että loppukierroksella vielä tulee pitkä heitto.